No niin, sehän olisi taas se aika vuodesta, kun pitäisi ruveta venneitä laittelemaan syksyksi iskuu. Se on mulla tämmönen Sorosa paatti, joka on ollut monta vuotta meillä käytössä kaikilla veljiksillä. Melkeinpä. Pitäisi ruveta vähän niinku maalailemaan tämmösiä, mistä on lasikuitu tullut esille. Ja tuolta on tullut lasikuitu vähän esille. Ruveta niin sanotusti paikkamaalailemaan semmosella lasikuitumaalilla. Tämä on, oliko se nyt toplakoottia vai mitä se nyt oli? Mulla on tuolla pussissa on niitä maaleja, eli Pakla-top-kootti. Tämä on semmonen lasikuitumaali, niin tällä on hyvä maali. Oikeastaan joka syksy, aina kun on tullut skraiduja isompia tänne venneeseen, niin tällä on ollut hyvä paikka maalata. Ja kun se on tosiaan, kun se on lasikuitua, niin ja oikein hyvin immeytyy tuolla, kun on melkoinen skraidu tullut, kun vene ollut, tai vene, kun perämoottori on ollut tässä justiinsa. Tämmöisiä kohtia paikkaillaan ja maalaillaan. Ja sitten katsotaan vielä tuo sisäpuolelta, miltä se näyttää. Tarviiko sinne mitään korjausmaaleja tehdä? Tuossakin on. Siellä kun on tuolla meidän lahella, niin siellä on niin paljon kiviä, että se kiviin kolahtelee tämä vene aina. Niin. Tää joka vuosi aina tarkistaa, kun tuodaan syksyllä pois ja kesällä, niin tarkistaa kaikki nämä pinnat, ettei täällä ole mitään läpi asti meneviä reikiä. Ei täällä kyllä pitäisi olla täällä sisäpuolella mitään. Ei mitään, mä rupean sekoittelemaan nuo maalit ja ruvetaan maalailemaan. No niin, eli tässä nyt on kovetin. Ja muistakaa muuten sitten, kun maalaatte tällä, pahoittelu muuten jos tuulee, tällä pakkaa top-kootella, niin muistakaa kovetin. Kovetin pitää olla. Mä nyt tein tähän purkkiin jonnin näköiseen seokseen tää maali ja katsotaan sitten tarviiko enempää. Ja näihinhän on oikeat suhteet ja kaikki, mutta minä oon aina mennyt mututuntumalla ja nyt sotkettiin näköjään sormekki jo. Eli tämmöistä litkua se on. Tehdään nyt tästä tämmönen jonkunnäköinen. Pahoittelen sitten tuolla sivussa pikkuveikka ja isäntä huutaa toisilleen, kun ne autoremontteja tekee tuossa, niin sieltä kuuluu sitten jos minkä näköistä huutamista. Niin valutellaan nyt nämä tänne astiaan ja tehdään tuo seos. Mä oon yleensä laittanut sen verran vaan kovatinta, mitä on ite omasta mielestä ollut sopiva. Ei liikaa eikä liian vähän. Muuten se kovettuu liian äkkiä. Noin ja sitten vähän pyyhitään tuohon paalaimen kylkeen ja sitten lorrautetaan tää kovetinta. Se on ihan hyvä määrä tuo. Sitten sekoitellaan. Tähän oikeesti ois kaikki oikeat määrä. Paljon pitää laittaa sitä kovetinta, mutta minä oon laittanut aina summan mutikas. Herttakin tuolla tällä hetkellä remmin nokassa tuolla onko silloin juoksu. Täällä on tuo uroskoira yksi. Niin. Ja tosiaan te mun päässä tällä hetkellä, niin saattaa vähän ehkä heilua tämä kuva, mutta minä en mitään amatööri videota teekään. Minä teen just semmoista videota mitä tulee ja semmosilla taidolla mitä on.
kyllähän siitä ihan hyvä tuli. Hyvä pinta tuli. Ja tosiaan kun tämä ei ole mihinkään näyttelyyn menossa tämä vene, niin tällä ei ole minkään seksuaalista merkitystä. Minkä näköinen tämä onko? Tämä on sorsavene. Se nyt saapi siinä kuivaa ja heti menee noita hemmetin höttyjä, no ei se haittaa. Niin se saa siinä kuivaa ja seuraavaksi sitten tullaan joku kerta niin katsotaan tuo naamioverkkoteline tähän. Katsotaan jos sitä tarvii parannella tai jotakin. Mutta vois melkein nuo sorsan kuvat lähteä nyt katsomaan, kun mulla tuossa Halavalla sain semmosia hyviä vanhoja kuvia. Ja no siis minun mielestä hyviä. Kun minä en niitä tonnin kuvia käytä, kun mulle kelepaa ihan normaali kuvat, halavammatkin markkakuvat, niin että kävis kattelemassa vähän niitä kuvia, että minkälaisia tuli ostettua. Käydäänpä kahtelemassa niitä. Joo, ruvetaanhan kattelemaan mitä kaikkia täällä on. Ja nämä on tosiaan vanhoja kuvia. Mutta minä en käytä kuin vanhoja kuvia. No näin pitää ruveta narut laittelemaan ja painot laittelemaan. Tuossa kai on naruja. Mua ei kiinnosta, jos on tämmösiä hauleja tai vaan. Ihan hyvin on tarvittu. Taveenkuvia. Ne on hauleja sisällä. Joo. Niin, on joku laittanut tähän tämmösen klipsuun, että sen saa. Tähän muuten käteen. Pitää tehdä itselle erikseen ne narut sieltä kaikki. Niin saa. Joo. Nämä kun laitetaan loppusyksystä, maalataan vaikka telekän väriin, niin nämä on oikein hyviä. Loppusyksyllä. Joo. En tiedä, mä en oo oikein osannut koskaan niitä uusia kuvia käyttää. Mä aina menen näillä vanhoilla. Enkä oo huomannut mitään eroa. Mutta tässä on näköjään paino tässä kuvassa. Tuossa ei oo painoa. Joo. Se on melkein lähettävä narukaupoille ja melkein pitäis hommata näihin kaikkiin ne sakkelit, tämmöset sakkelit, niin sais kätevästi painot eri pussiin ja kuvat eri pussiin. Täälläkin on. Mä näitä sakkelia pitää lahkia itsellekin. On kyllä käteviä. Liennettävä koko sekki täällä. Tuohonkin vähän laittaisi enemmän viheriä ja korostelisi näitä viheriä kohti. Siinäpä ne ois. Ja kuvia on mulla tuolla jahtikämpällä vielä lisää, niin pitää jahtikämpältä vielä melkeinpä hakia ne kuvat itselle ja katsoa nekin kaikki läpi. Ja vaihella narut ja painot sun muut. Katsotaanpa se sitten seuraavaksi. No niin, ruvetaanpa nyt tänään sitten laittelemaan sorsan kuviin painoja ja niitä klipsuja. Täältä pitäisi etsiä sitten painoja. Täällä tätä romua on. Jotakin semmosia sopivia painoja noihin sorsan kuviin. No, ruvetaanpa tonkimaan tätä painoja. Siinäpä olisi nyt ainakin muutama paino. Käydään nämä tekemässä ja katsotaan sitten lisää, jos tarvii. En muista yhtään paljon niitä kuvia, kun se nyt on joku aika vierähtänyt. Oottelin noita paketteja, että saa sitä kaavennarua ja sitten niitä klipsuja sun muita. Käydään tekemään näillä sitten, mitä saadaan tehtyä. No niin, ruvetaanpa kattelemaan nyt näitä naruja. Elikkä mä tilasin tämmösen nimeltä mainitsemattomasta paikasta ja tämmösiä klipsuja kanssa. Tämmösiä pikkusia käteviä pikkuklipsuja. Niin. Ruvetaan tästä nyt ottamaan ensimmäisenä jokunen metri narua. Tarvii kuitenkin jonkun metri, jos sitä vettä on enemmän kuin vähemmän. Niin. Varmaan tuommoinen riittää. Sitten lyödään saksilla poikki. Poltetaan pää. Ei lähde purkautumaan. Noin. Sitten kun näissä sorsankuvien täällä on nämä niin mitenhän mä teen tämän? Teenkö mä sen vaan, että mä teen tähän solmuun ja
se pysyy sillä sitten siinä. Ei se kyllä pysy tuossa. Tää tehdään semmonen. Tehdään yksi solmu tähän. Ensin tähän. Saattaa muuten taas tuuli ottaa tänne aika huolella. Noin. Ja sitten vetää vielä tänne solmu, niin vähän se tällä luulisi pysyä. Noin. Sitten täällä kun lähdetään pyyntiin, niin lyödään tuon. Noin. Sitten kuva, paino. Noin. No siinä nyt on paino. Tuosta vaan otetaan klipsulla pois ja se on siinä. No niin, minäpä teen nyt nämä loput tästä. No niin, siinäpä ne ois. Kaikki valmiina tehtynä. Siinä on painoa ja siinä on klipsua ja siinä on painoa, siinä on klipsua ja siinä nyt on nämä kuvat mitä tässä pöydällä on. Tuolla on vielä lisää, mutta joo, tämä on kyllä ihan kätevä, että sä oot niinkö tänne se ei mene, mutta se pitää laittaa tänne, niin kyllä tämä tässä pysyy. Niin ei aina tarvi keriä tänne näitä, kun on aina solmussa, niin nyt pystyy kuvat laittamaan eri pussiin ja painot sitten eri paikkaan, kun nämä ei mene niin helposti nämä solmuun, nämä narut. Nämä pystyy niinku heittämään vaan pussiin jonnekin ja sieltä sitten ottaa yksi kerrallaan niitä. Laitellaan nyt tuohon vaikka nuo painot. No menikö nyt jo liian tiukalle? Eikä mennyt. Täällä on hyvä, kun täällä näitä Vetaarin näitä osia, niin nääkin on ihan käteviä painoja. Onpahan ainakin painoa. Joo. Aikahan siinä meikä alkaa nämä keräämään ja laita yhteen pussiin ja katon vielä tuon säkin, että mitä siellä oli, missä ei ollut painoa. Mun mielestä niissä ei ollut yhdessäkään. Tää ruveta sitten laittelemaan. Mutta joo, nää oli kyllä ihan käteviä nämä klipsut. Vaikka nää tämmösiä hepposen näköisiä onkin, niin kyllä näillä jotakin nyt tekee. Mut semmonen. Meikä alkaa nämä loput laittelemaan ja sittenpä tässä alkaa oottelemaan sorsakautta vai mitä herttaa. Niin. No ensin kyyhkyhommat, sitten sorsahommat. Joo. Mutta eipä siinä. Minähän rupean jatkamaan nämä loput painonlaitot ja kuvan valkkaamiset.